unelma, joka toteutui. Vuosituhannen vaihtuessa vuonna 2000 ajateltiin teeskennellyissä suuria. Alkuajatuksen takana oli yksi vakaa mies, Onni Koponen. Ja kuljetettiin sitten rekan kyydissä tänne ja Sven Ståhle, paikallinen veneenpiirtäjä, piirsi jonkunnäköiset piirustukset mittausten jälkeen. Venehän oli siinä kunnossa, että se oli joskus palannut sisäpuolelta ja sen jälkeen siitä oli kaikki purettu sisäosat. Ja niiden tilalle oli sitten laitettu palamattomasta aineesta väliseiniä. Turun kupeessa Sauvossa käytiin katsomassa ja tästä veneestä, mikä oli maalla entisen kalastajan omistamana maannut jo vuosikausia odottamassa, tämä vene hankittiin ja toimitettiin sitten 27.11.2000 Iso-Heikkilään. Siellä Kiertolähteen tielle ja Kaarihalliin. Tästä voidaan lähteä liikkeelle ja Hynnisen Pentti venemestarina voisi tästä ja vähän taustoittaa lisää. No niin, tosiaan vene haettiin Sauvosta ja kuljetettiin sitten rekan kyydissä tänne ja piirustukset oli valmiina tai niin kuin ajatuksena. No, minun mielestäni tämä on todella helppoa ja pieniin paikkoihinkin, vaikka tämä on tämän kokoinen vene, niin tämän saa kyllä mahdutettu ihan melkein sen mittaiseen paikkaan, mitä tämä vene on pitkää, kuten varmaan, jotka täällä kyytissä on ollut, niin ovat monesti nähneetkin, että se käännetään kyllä aika pieneen tilaan. Ja täytyy sanoa, että toi Pena ja kumppanit, kun ne rakensivat tämän veneen peräsimen, niin ne on onnistuneet kyllä enemmän kuin 110% siinä, että tämä kääntyy todella upeasti tämä vene. Et useissa satamissa, kun me ollaan menty tuolla todella ahtaisia pieniä paikkoja, niin kaverit on tullut kysyä, että minkälainen keulapotkuri teillä on. Me ollaan sanottu, että täällä ei ole semmoista laitetta ollenkaan.